Läntiseen, sieltä lähtee läntiseen joo. Joo, ja omassa päässä, ollaan siellä. Siellä on VK on siellä, VK on siellä. Ihan ehdottomasti VK pitää olla matsin puhtana. Se on ihan varma juttu, se on varma juttu. Eikä hävitkää. Sieltä tulee, meillä on 4 on tässä menossa. Ja aina otetaan Tommi. Mut Tommi saattaa livahtaa, saattaa lähteä alaspäin, VK:ta päin. Hei, pidetään VK kiinni, hei. Siellä on 2 sentää alakerrassa, distanssia pidetään vähän siihen juttua, että ei lähde niinku siihen ryntäilee niinku ulospäin näin. Mieluummin sisäänpäin. Ollaan siellä keskustassa, pidetään se kiinni. Varaa. Joo. Mut jos Tommi sattuu lähteä karkuun, eikä hätänyt. Se yleensä suunta on tonne, sä lähet tonne. Se ei lähde ryntäille hirveästi tänne, jos ei mitään hätää ole. Entäs jos lähtee päkkärille? No päkkäri sitten, pojat hoitaa kyllä se päkkäriporukka on. Siellä on siellä löytyy. Päkkäriporukkahan on täällä jo valmiina, ne on täällä, kato. Joo, ei ulos. Ne on täällä, hirveä smiley päällä ja pikku sänki menossa. Ja ne on siellä päkkäriporukka jo valmiina siellä. Jos Tommi lähtee niin tonne läntinen, niin ei mitään hätää. Pojat, te hoidatte ton päkkärihomman ja Ville, vie vaan oma alapää kerta puhtaana, hei siitä. Siellä vaan kato puhtaana se. Entäs päkkäriporukka vaan vetää munkkia Päkkäriporukka vetää vaan buffetista vähän juotavaa, syötävää. Siellä on buffetti 2 teellä. Buffetti on valmiina siellä. Siellä on pöytä on valmiina. Siellä on kuule kukkakäärryleet ja kaikki makkarat siellä. Ja buffetin pojat pitää sen valmiina. Ihan että se on sitten jos Tommi tekee sen, että se lähteekin distanssissa vetämään 3 tuossa taaksepäin. Ja sitten me ollaan kuseessa. Taulu ei riitä. No mä pidän tälle puolelle hei. Ei ymmärrä, että pidän tälle puolelle sitten, että se on täällä, se on... Ei nyt täällä paperi. No ei, vetää paperi on näin päin, noniin. Joo, se on täällä Tommi Läntinen, näin, se on täällä taas, noniin. Käytetään paperia vaan, noniin. Jos Tommi lähtee niinku ulospäin paikasta, ihan taaksepäin. Mut siinä vaiheessa meillä on aika orpoina. Meillä on Ville täällä, 4 kaveria ja siellä 1, 2 tuolla on. Aika orpona ollaan, kuule se lähtee läpi yrittämään. Täh? Easy vaihto. Mä reän. Akku lähes tyhjä. Ja Läntinen on edelleen lavalla. Mut sit se lähtee taaksepäin. Mitäs me tehdään? Koreografia. Moonwalk! Moonwalk! Joo, hyvä juttu. Hei, tiimi toimii, saadaan palautetta. Tää on hiomaton timantti. Tästä me lähdetään. Saadaan Tommi vähän niinku lähennettä, että ruvetaan. Mut mun mielestä tää on pahin puoli se, että me ei saa yhtään niinku tätä sivusta istettyä täältä. Et onks vapaaehtoisia lähtee? Jos sä vedät sen muun Joo, sieltä on. Joo, lähdetään sivusta vähän iskee lisää ja Läntinen on ihan saarettu. Se on kyllä siinä, että mun mielestä, että eikä nähdä toiseen erään silleen hyvillä mielin ja... Siinä jos on valttikortti Via Dolorosa taskussa. Lisää paperia. Eihän mä siihen saatana pysty, mä pisitään tauluukin. Ei niin oo mikään. Non Mark Tussila, no ei kato, eihän tämähän pyyhkiytyy ihan tosi helposti.